Lähtö hyväksytään yksi Riinan Kirma kärkeen, se rinnalle 3 Vauhti Veikka. Vauhti Veikka hakee paikkaa johtavan takaa. Seuraavana 2 Hullun Hauska toista rataa pitkin, sisärataa 5 Tummero. Sen takana 4 Antti Murru, tämän rinnalla 6 Varjo Tuuli. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Muistan edelleen paljon nyt 10 Midassa. Viidentenä sisärataa juoksee puolestaan 7 Kala Kalle. Ensimmäistä kertaa mennään takasuoralle. Nyt on nostanut toiseen ulos 4 Antti Murru, 3 ulkona 6 Varjo Tuuli, 4 ulkona 9 Mylverin Rebekka ja sen takana 8 Karhotti. Kärissä jatkaa 1 Riinan Kirma. Toista rataa ensimmäisenä 2 Hullun Hauska ja avauspuolikas ensimmäisessä lähdössä mennään aikaan 34,5. Puolitoista kerrostaan matkaa maaliin, johtavan tuntumassa sisärataa 3 Vauhti Veikka, sisärataa 3-5 Tummero. Sitten toisessa ulkona 4 Antin Murru, 3 ulkona 6 Varjo Tuuli, 4 ulkona 9 Mylverin Rebekka, 5 toista rataa 8 Karhotti ja tämä tuntumassa sisärralla 7 Kala Kalle, muistaen jäänyt 40 metriä 10 Midas. Kärjessä jatkaa 1 Riinan Kirma. 3 Vauhti Veikka on sen kannoilla. Tämän rinnalla toista rataa ensimmäisenä 2 Hullun Hauska. Sitä seuraa toisessa ulkona 4 Antin Murru. 3 ulkona 6 Varjo Tuuli ja etusuoralle tullaan. 1 Riinan Kirma jatkaa kärkipaikalla ja sen nimiin 1000 metrin väliajaksi saadaan 32,5. 3-1 toinen puolikas eli vauhti selkeästi kiristyy. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 3 sisällä on 5 Tummero. 13 rataa 6 Varjo Tuuli. Toisessa ulkona 4 Antin Murru, 8 Karhotti on lähtenyt kiertämään 3. kohti kärkeä, 9 Mylverin Rebekka jatkaa 4. ulkona, kärkiporukka on menettänyt otetta 7 Kala Kalle ja hieman on muita tavoittanut 10 Midas. Tallikaarteesta on 800 metriä matkaa maaliin ja toisesta ulkoa 3. kiertoon 4 Antin Murru, sen takana 3.8 Karhotti ja 3. myös 9 Mylverin Rebekka. Kädessä jatkaa 1 Riinan Kirma, 2 Hullun Hauska on sen rinnalla, 4 Antin Murru hehkuttaa kärjen rinnalla 3. ja on hyvässä vauhdissa. Kun mennään viimeistä kertaa takasuoraan, 4 Antin Murru vauhdilla etenee ja etenee aina kärkipaikalle saakka, sen nimiin 32,5, mennään 3. puolikas. 4 Antin Murru johtaa, 1 Riinan Kirma sen takana, 8 Karhotti tulee myös vahvasti 3. rataa pitkin ja etenee nyt johtavan rinnalle, kun runsaat 400 metriä matkaa maaliin. 4 Antin Murru, 8 Karhotti rinta rinnan ja tämä 2 alkaa repiä muihin hieman rakoa. 1 Riinan Kirma tulee sisärataa toisena sen rinnalla, 2 Hullun Hauska, tämän takana 6 Varjo Tuuli. 300 metriä matkaa maaliin, 4 Antin Murun johtaa, 8 Karhotti heittää sille haastetta. Kova on vääntö kärkikaksikolla, kun ollaan kartumassa loppusuoralle. 4 Antin Murru johtaa, mutta 8 Karhotti painaa herkeämättä päälle. 150 metriä matkaa maaliin ja 8 Karhotti saa yli otteen, siirtyy kärkeen, kun 100 metriä matkaa maaliin. 4 Antin Murru on kakkosen, mutta vahvasti tulee 2 Hullun Hauska vielä keskellä rataa ja tulee kakkosmatsiin. 8 Karhotti on ykkönen, 4 Antin Murru kakkonen, 2 Hullun Hauska kolmas, ykkönen 8. Karhotti. Viimeiset 500 metriä 29,5 siis. Viimeiset 500 metriä 29,5. Esittelyn aikaa 10 minuuttia. Toisen lähdön esittely. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 8 Karhotti Henry Polström, kilometriä 31,2. Ja tässä voittajaistelyssä etusuoralla ensimmäisen lähdön voittanut numero 8 Karhotti. Sen on kasvattanut Ravitalli Suuronen Oy, omistaa Team Kaalimaan vartijat. Mia Varinen valmentaa ja Henry Bollström ohjasti voiton tässä ensimmäisessä lähdössä kilometreillä 31,2.
Oikein lämpimät onnittelut, se oli Karhutin uranne 4. täysosuma.